Hyvää sunnuntaipäivää kaikille. Tämän sunnuntain aiheena on Jeesus ilmaisee jumalallisen voimansa. Kaanaan häitä kuvaava teksti oli yksi loppiaisen aiheista. Kun kertomus tietäjistä liitettiin keskiajalla tuohon loppiaisen sunnuntaihin, evankeliumiteksti Kaanaan häistä sijoitettiin toiseen loppiaissunnuntaihin. Näin kirkkovuodessa siirrytään Jeesuksen lapsuudesta hänen julkisen toimintansa aikaan. Jeesus kutsuu meitä kaikkia näkemään Jumalan suuria tekoja. Viikon kolmantena päivänä vietettiin Galilean Kaanassa häitä. Jeesuksen äiti oli siellä ja myös Jeesus ja hänen opetuslapsensa kutsuttiin häihin. Viini loppui kesken. Ja äiti sanoi Jeesukselle, heillä ei ole viiniä. Mutta Jeesus vastasi, anna minun olla nainen, minun aikani ei ole vielä tullut. Hänen äitinsä sanoi palvelijoille, mitä hän teille sanookin, tehkää se. Siellä oli 6 kivistä vesiastia juutalaisten tapojen mukaisia pesuja varten. Ne olivat 2-3 mitan vetoisia. Jeesus sanoi palvelijoille, täyttäkää astiat vedellä. Ja he täyttivät ne reunoja myöten. Sitten hän sanoi, ottakaa nyt siitä ja viekää pitojen valvojalle. Ja he veivät. Valvoja maistoi vettä. Se oli muuttunut viiniksi. Toisin kuin palvelijat, jotka olivat veden astiasta ottaneet, hän ei tiennyt, mistä viini oli peräisin. Hän kutsui sulhasen luokseen ja sanoi, kaikki tarjoavat ensiksi hyvän viinin, ja sitten, kun vieraat alkavat juopua, huonompaa. Mutta sinä olet säästänyt hyvän viinin tähän asti. Tämä oli Jeesuksen tunnusteoista ensimmäinen. Ja hän teki sen Galilean Kaanassa. Hän ilmaisi sillä kirkkautensa, ja hänen opetuslapsensa uskoivat häneen. Kaanaan häistä luemme pelkästään Johanneksen evankeliumista. Voi olla, että tämä tapahtuman merkitys jää meille vähän etäiseksi, pelkäksi ihmeteoksi. Häiden merkitys on kuitenkin tärkeä symboli Vanhassa testamentissa ja siten myös tietenkin meille kristityille. Avioliitto symbolina kuvaa Jumalan ja ihmisen liittoa, johon vaikkapa Raamatun Vanhan testamentin laulujen laulu viittaa. Näin alkaa laulujen laulu. Suudelkoon hän minua, antakoon suudelmiaan. Ihanampaa kuin viini on sinun rakkautesi. Ihana on voiteitesi tuoksu. Sinun nimesikin tiukkuu parhainta öljyä. Siksi neidot sinua rakastavat. Ota minua kädestä juostaan. Vie minut taloosi, kuningas. Vie minut huoneeseesi. Tule iloitaan ja riemuitaan. Rakkautesi on ihanampaa kuin viini. Suotta eivät neidot sinua rakasta. Melkoisen intohimoista tekstiä ihan punastuttaa, mutta tuossa kuvattiin, miten morsian puhuu sulhaselle, eli Jumalalle, kuninkaalle. Ja kuten tuosta lainauksesta luimme, tai siinä vihjataan siihen, että viinillä on myös merkitys Israelin kansan symboliikassa. Johanneksen kirjasta myöhemmin luemme vaikkapa, että minä olen tosi viinipuu, ja isäni on viinitarhuri. Israelia verrataan viinitarhaan myös Markuksen evankeliumissa luvussa 12. Viinitarha on Jumalan lahjoittama kansa ja maa, jota hoidetaan huonosti vuokraajien taholta. Jopa poika tapetaan. Itämaiseen tapaan kuuluu edelleen häiden suurimittainen juhliminen. Tarjottavaa pitää olla, niin syömistä kuin juomistakin. Evankeliumitekstimme jae 10 viittasi siihen, että huonompaa viiniä tarjottiin juhlan loppupuolella. Vieraiden arveltiin olevan sen verran humaltuneita, etteivät he huomaisi sitä. Mielenkiintoinen yhteys tästä voidaan nähdä siihen tilaan, missä Israelin kansa oli juuri tuossa vaiheessa suhteessaan Jumalaan. Käskyjä kyllä noudatettiin, mutta niiden noudattaminen ei tullut sydämestä, vaan tottumuksesta ja turtumuksesta. Jeesus teki tämän juhlan loppupuolella uuden viinin, uuden liiton, joka maistuu ja tuntuu uudelta ja hyvältä.
Jeesus ei vain tuottanut viiniä paljon, vaan se oli myös laadultaan erinomaista. Uusi viini puhuu meille siitä, kuinka Israelin kansa voi uudistaa rakkautensa ja läheisyytensä, yhteytensä Jumalan kanssa. Tämän uuden viinin juominen ei sopinut kuitenkaan kaikille, ja siitähän meille kertoo tietenkin pitkän perjantain tapahtumat. Mutta Jeesuksen kuoleman ja ylösnousemuksen kautta tuo uusi viini on tarjolla kaikille, Israelin kansan ulkopuolisillekin. Uusi viini voi tulla osaksemme myös tänä päivänä, sinulle ja minulle. Seurakuntaelämämme ja tavaksi tullut kirkkoon kuulumisemme voi olla elähtänyttä ja kaavoihin kangistunutta. Pyhä henki voi virvoittaa meidän uskomme eläväksi. Tarina viinin nauttimisesta on myös esikuva ehtoollisen vietosta. Jeesus antaa itsensä viinissä ja leivässä meille ja me virvoitumme ja tulemme uudeksi. Moni kokee varmasti turhautumista ja pelkoa tässä ajassa. Tulevaisuus näyttää epävarmalta. Kristittyjen yhteys ja ehtoollisen viettäminen toimivat meille uskon vahvistuksena ja rohkaisuna. Ulkoinen minämme voi näyttää ja olla väsynyt ja vaivainen, mutta sisältä voimme olla Pyhän Hengen täyttämiä ja hänen kotinsa ja uuden viinin virvoittama. Vaikka me kerran kuolemme, taivaassa kristittyä odottaa taivaallinen hääjuhla. Siitä myös tämä tarina on sellainen ennakkokuva. Siellä hääjuhlassa me saamme iloita Jeesuksen läsnäolossa ja nauttia iankaikkista elämän viiniä ja yhdessä pois nukkuneiden rakkaittemme kanssa. Silloin kaikella tällä ei ole mitään väliä. Rukoilemme. Jeesus Kristus Herramme, maan päällä ollessasi sinä ilmaisit monin tavoin kirkkautesi. Elämän arjessa meiltä hämärtyy usein se, että sinä elät ja teet työtäsi meissä ja muissa. Ravistele meidät hereille henkesi avulla ja vahvista uskomme rakkautesi voimaan. Kuule sinä meitä, joka elät ja hallitset Isän ja Pyhän Hengen kanssa aina ja ikuisesti. Aamen. Siunatkoon sinua ja sinun läheisiäsi, kaikkivaltias ja armollinen Jumala, Isä ja Poika ja Pyhä Henki. Aamen. Hyvää päivän jatkoa.